Tervetuloa jälleen uuteen Lockdown Drink Up videon pariin. Näitä videoitahan tehdään niin kauan, kunnes ravintolat saa taas aueta, tai siis saa ne olla jo nyt auki, mutta tarjoilemaan olutta tiloissansa tai terasseilla. Yleensä mulla on vieras mukana, mutta tällä kertaa, no, mulla on vieraana mun uusi ihana mikrofoni, jonka nimi on Mara. Tervetuloa Mara. Tällä kertaa vuorossa yleisön pyynnöstä meidän valikoiman kovimmat hype-tuotteet. Ja hypellähän haetaan tämmöstä niinku trendien aallonharjalla olevaa ja kovassa huudossa olevaa. Eli semmonen, mikä karkaa nopeasti kaupan hyllyltä, tekee mielenkiintoisia tuotteita, jengi tietää Panimon ja yleensä arvosanatkin on sit sen mukaisia tuolla Untappedissa. Eli semmosia moderneja, nykyaikaisia, nykyhengen mukaisen olutharrastajan tuotteita. Ja totta kai mukana on niin kotimaista kuin ulkomaistakin. Ja kotimaasta löytyy kaksi eniten hypetettyä panimoa mun mielestä. En osaa sanoa ehkä kumpi on enemmän hypetetty, se ehkä vaihtelee jopa viikoittain, mutta tässä on kuitenkin mukana top 2. Ja sit ulkomaalaisissa on kyllä niin eurooppalaiset kuin on sitten muutamat jenkitkin. Eli nyt on kovaa settiä tarjolla. Nää 6 bissejä sä voit ostaa pienshopista kätevässä siksarissa mukaan tiistai-lauantai aina sillä viikolla, kun tää video tulee ulos. Tälläkin kerralla mukana on bissejä, jota on niin vähän, että meidän piti varata ne kaikki tänne siksareihin, eli jonkun oluen usein saat myös pelkästään siksarin ostamalla. Tuttuun tapaan tänään juodaan 6 bissejä, jos mä valitsen mun oman top 3:n ja sit annan vielä yhden erikoismaininnan. Ruvetaan hommiin. Ja mennäänkin heti sitten kotimaisen hypeoluen kimppuun, eli Salama. Sehän on toinen näistä hypetetyimmistä kotimaisista panimoista tällä hetkellä. Espoosta tulee, tekee pääasiassa IPAa, alkuun teki pelkkää IPAa, mutta nyt sitten on kokeillut kaikenlaista tyyliä, kyllä niin kuin wheat wineista aina pastry IPAan, pastry barrel aged IPAan, pastry barrel aged black IPAan, niin se taisi olla. Joo, eli siis aika rajatonta menoa. Kyseessä tällä hertaa tähän alkuun pilssi, eli DH Barbara Pils. DH tarkoittaa kuivahumalointia, ja tää on heidän normipilssistä Barbarasta sitten tosiaan kuivahumaltu versio. Pitäisi olla vähän enemmän hedelmäisyyttä ja aromia. Kuivahumaloitu sitralla ja loralilla. Lorali aika klassinen lagerihumala, toisin kuin sitra taas ei missään nimessä, vaan se on enemmänkin semmoinen usein neivois käytetty humala. Väriltään olut on kaunis. Se on kirkas, pieni sameus, mutta siis aika lailla täydellinen lagerin väri kyllä. Kirkkaaksi ollaan saatu. Karbonaatio oli vähän turha onnellinen, että sitä kun mä kaadoin, niin sitä ei niinku liikaa, mutta se laski onneksi suht nopeasti, niin yksi huikka, kaikki tietää säännöt. Todella mielenkiintoinen ja hauska, vahva ruohosuus, erittäin juotava kaveri, vai vaan joku semmoinen pieni keinotekoisen tuntunen maku, ehkä joku semmoinen pieni liuotin, mutta siis overall todella jees. Helppo ja koko törppö, aika intensiivinen, vähänkin taittaa makeen puolelle, mutta ei missään nimessä liikaa, että erittäin balanssissa. Ei ole menty mitenkään överiksen kuivahumalankaan siltikään, että vaikka tässä onkin vähän tämmöistä modernimpaa otetta, niin se on selkeä pilssi, ei ole mikään IPA. Itse kyllä kovasti dikkaan tästä tuotteesta. Tykkään kyllä kovasti. Erittäin jees. En muista, onko jonut aikaisemmin mitään laageria Salamalta, mutta hyvä lähtö laager-gameihin. Sitten lähdetäänkin 2 IPAn linjalle, ja toinenhan tulee totta kai Olarista. 2 mun mielestä Suomen hypetetyntä panimo on ehdottomasti Salama ja Olari, ja molemmilta oli uutta mielenkiintoista hyllyssä, jotenka ansaitusti ovat nyt mukana tässä hypetastingissä. New England IPA, 5,5-pinnanen, humalina, sitra, denali, eldorado, ja mun mielestä Olari on kyllä viime aikoina ollut Suomen paras IPA-valmistaja, että mukavan kuivia ja tosi raikkaita iskeviä, tosi hyviä humalointeja, ja vielä luovuutta niissä humalien käytössä, että se ei ole aina se sitra mosaik, vaan siellä on sitten kaikenlaista muutakin. Väri on tälläkin kertaa todella kaunis, todella vaalean keltainen. Vaahto ehkä tällä kertaa voisi olla vähän kestävämpi. Se tuli ja meni saman tien. Kauniimmalla vaahdolla se olisi vielä nätimpi, mutta maku se on ratkaisee ollut muutenkin. Jälleen kerran upea pien tasting lasi. Näitä saa ostettua pien shopista. Ja jos haluatte näitä toimitettuna, niin voidaan laittaa sekin järjestymään. Laitatte vaan WhatsAppissa numeroa pieneen, niin keksitään sitten joku paketti. Yksi huikka, kyllä te tiedätte. Todella hyökkäävä. Siis todella mehukas, mutta samalla hyökkäävä. Todella hedelmäinen, kunnon sitrusta. Vähän ehkä semmoista jopa mäntysyyttä sieltä, vähän niinku West Coast IPAn tyylistä. Mutta kyllä se menee enemmän silti hedelmäsalaattipuoleen, mutta pieni mäntysyys tasapainottamassa. Todella raju loppu. En sano sitä katkeroksi missään nimessä, kyllä se enemmän taittuu Hopburniin, mutta se ei ole ihan sitäkään. Siis Hopburni on jonkun verran, vähän rajoilla, onko liikaa, mutta sitä kuitenkin on siellä. Mutta tämä maku on semmoinen intensiivinen pommi, joka kyllä sitten varmaan kertyy vähän liikaa. Et todella karkea toi loppu tässä maussa.
Tästä saa kyllä helposti päivän humala-annoksen täyteen, että kerralla. Ja 5,5 tosiaan, jotenka humalaa ei ole selkeästi säästelty. Aivan mieletön. Siis tosi jees. Karbonaatio täydellinen, on kuiva, todella, todella aggressiivinen ja hyökkäävä, joka voi olla joillekin liikaa, mutta mulle ei kyllä te ainakaan yksitajatkin todellakaan tiukkaa. Olari voi kyllä luottaa ipoissaan, että aina kun sieltä tulee uusi ipa, niin koitan havitella käsiin ehdottomasti. Ja sitten lähdetäänkin lopputestinäksi ulkomaille. Ja ensimmäisenä meillä on täällä Whiplashin Rollover. Kyseessä on siis vähän kevyempi 3,8% sessioipa. Humalii pitää vähän luntata Citra Simcoe Mosaic Equanaut. Eli yllättävän monta eri humalaa tämmöisessä vähän kevyemmässä ipassa. Tämä on mun henkilökohtainen suosikki, että tähän voi mennä milloin tahansa, kun tulee vähän saturaatiopisteen mistä tahansa oluessa. Ja tämä toimii. Tämä on aina todella raikas, todella hyvä, hinta on järkevä. Tämä on pieni tölkki, 3,8 ja sä tiedät, että se tulee aina olemaan hyvää. Niin tämä on kyllä varma valinta, aina varma valinta. Ja kuulin tänään, että samaa olutta voi juoda useammankin kerran, joten tämä on ehkä just semmonen, mitä voisi aina olla muutama jääkaapissa. Whiplashhän on tunnettu Irlannin vastauksena tähän Englannin dominoimiseen tuolla IPA-puolella, eli siinä on yksi ylivoimaisesti Euroopan parhaita IPA-panimoita. Kovas haipis silleen, että aina kun sitä tulee Suomeen, niin se kyllä sit liikkuu tosi nopeasti, ja sit sitä näkee hetken aikaa taas baareissa, ja sit odotellaan taas seuraavaa kuormaa. Et ehdottomasti yksi puhutuimpia eurooppalaisia panimoita, vaikka silti suht pieni. Ja tyypithän on itsekin käynyt Suomessa muutamankin otteeseen ja varmasti olette jotkut ainakin tavannut. Heistä ei voi muuta kuin pitää kyllä. Ihan mielettömiä tyyppejä, Alex ja Ellen Panimon perustajat. 3,8 pinnaa, väri on todella kaunis. Nyt on osunut tosi hyvän näköisiä ipoja näihin päkkeihin. Harmaaseen taittaa hieman, todella jees. On todella kestävä vaahto, ei mikään kauhean runsas vaahto, mutta todella kestävä ja pieni kuplali, joka tekee siitä kauniin. Yksi huikka. Aivan mieletön esimerkki semmoista niinku kevyestä ja supervedettävästä neipasta. Semmoinen, niin kuin, mikä on täydellinen lagerin korvaaja neipa. Eli voi käyttää erittäin hyvin niin kuin saunajuomana ja urheilusuorituksen jälkeen. Semmoisena kesäpäivän vetobissenä, mutta silti saat paljon tuoretta, raikasta, semmoista kunnon trooppisen hedelmänen, nimenomaan tuoreen semmoisen makua. Aivan mahtava yhdistelmä tosi kevyen alkoholiprosenttiin tehtyä vedettävää neipaa. Tämä on siitä erilainen kuin toi olari, eli oraali. No siitä erilainen kuin toi olari, eli olari oli todella intensiivinen ja jopa raju siellä lopussa silleen. Tää on nimenomaan kevyt ja vedettävä, että mä olisin ehkä pitänyt juoda eri järjestyksessä, jos en tiennyt tämän. Jos ostat tän, niin et pety. Tää on aivan mieletön vetotuote ja silti antaa semmosen niinku kokemuksen. Eli se ei ole pelkästään mietomaku, jota vedetään näin, vaan se on raikas, ihana trooppinen tykitys, mutta tarpeeksi kevyt. Ja ei katkeroo muuta kuin ihan pieni sinne perään taittamaan sen vaan maun, ettei se jää ihan mehuks. Ei hopburnia, erittäin kaunis tuote. Ja nyt mä rupesin miettimään, kun mä juon tätä, että pitäisiköhän tätä olla brewpubin hanassa aina. Koska tää on kyllä semmonen, että kun mä menen sinne, niin yksi iso tämmönen kesäpäivällä terassilla. Täydellinen terassi ollut kyllä. Oli kiva maistaa aina hetkeen juonut tätä, mutta oli tavallaan tosi helpottava tietää, että on edelleen yhtä hyvää kuin se on aina ollut. Jotenka tätä suosittelen kaikille. Sukelletaan sitten syvemmälle hypemaailmaan, koko ajan vain syvemmälle ja syvemmälle, ainakin silleen Euroopan mittakaavassa ja maailman mittakaavassa myös itse asiassa. Morgan Dagens onkin tuttu jo näiltä videoilta aikaisemmin ja sille on ihan syynsä. Hapan ollut maailmaan kun hypätään, niin ei voi olla mainitsematta Morgan Dagensia. Kyseessä siis suomalaiselle hyvin tuttu raspberry and licorice, eli siis vadelma ja salmiakki Candy Weisse, eli siis Berliner Weisse, hapanolut tyyli, 4,5-pinnanen, mistä haettu tämmöistä karkkimaista meininkiä, niin kuin Morgan Dagensin oluista aina. Ja oluen nimihän on Deadhead. Tämä on myös semmoinen tuote, mitä mä mielellään pidän aina valikoimissa, ja he tekevät tätä suht usein. Väri on sellainen, että jos se olisi jotain muuta, niin olisin pettynyt, eli intensiivisen punainen, pienellä kestävällä vaahdolla, täysin samea, ei näe lainkaan läpi, mikä on mun mielestä hyvä aina näissä soureissa, että se lupaa semmoista intensiteettiä. Mutta katsotaan, miltä maistuu. En ole tätäkään pitkään aika juonut. Yksi huikka. Tää on aivan mieltön. Siis, okei, tää on parempaa kuin muistin itse asiassa. Vadelma on saatu todella, todella raikkaaksi, kevyeksi, mutta silti voimakkaaksi. Salmiakki jää hieman tonne suun takaosaan. Se jää kutittelemaan ehkä vähän liian vienosti, sillä mä olen suuri salmiakki-fani, joten mun mielestä sitä saisi olla niin kuin todella paljon. Jopa Coolheadin oluissa mä annan silleen, että lisää salmiakkia, että se toimii tosi hyvin hapanoluessa, mutta sitä saisi mun mielestä olla aina lisää.
niin tää ei mitenkään silleen pelottavan paljon todellakaan monellekaan, mutta valelma itsessään on jo niin, niin raikas ja kaunis. Tässä toistuu upeasti se, kun usein just oluessa haetaan sitä intensiteetin ja juotavuuden väliin, niin tässä ollaan upeassa kohdassa siinä. Eli tää on raikas, toi happamuus on just sopivanlainen ja toi runko on täydellisen paksu. Ja vadelmamaku on tosi intensiivinen, mutta se on niin raikkaalla tavalla intensiivinen, että se ei vie kaikkea juotavuutta missään myös pois. Eli tää olut on samaan aikaan kokemus, mutta silti tätä pystyy juomaan ison tuopin. Ja se on aika harvinaista oluissa. Tämmönen raikas, hapokas vadelma on myös maku, johon ei ihan heti kyllästy. Erittäin iso suositus Morgan Dagensille. Kiitos Ruotsiin. Ja kuten sanoin, enemmän ja enemmän hypen syvään päätyy mennään. Nyt mennään Berliiniin, mutta ei mihinkään Saksan Berliiniin, vaan Amerikassa olevaan Burley Oak Panimoon. J. Reen sarja, joka on ollut esillä näissä videoissa aikaisemminkin, mutta nyt ainakin Untappedin mukaan mennään kyllä aivan eri leveleille. Kyseessä on siis Raspberry White Chocolate Cheesecake J. Reen, ja tässä on käytetty lisänä vadelmaa, tuorejuustoa, valkosuklaata, kaniljaa, vaniljaa, ruskeaa sokeria, ei farinisokeria, vaan sen oikea käännös on ilmeisesti ruskea sokeri, ja laktoosia. Me ollaan sitä onnekkaita, että me saadaan näitä J-Reemejä tasaisen väliajoin aina hyvin pieniä eri aina uusia variantteja, joten näiden kanssa aina kannattaa kyllä olla nopea. Nämä on todellisia kokemuksia yleensä, ja niitä on yleensä meillä vaan ihan muutama kappale. Yleensä mitä me ollaan joutunut näitä J-Reemejä, niin niiden arvosanat on pyörinyt siellä 4 kohdalla, mutta tää on 4.4. Tähän pitäisi olla kyllä aikamoinen kokemus. Ja värinkin puolesta tää on kyllä ihan erilainen kuin ne aikaisemmat. Eli kuten huomaatte, tuonne reunaan jää vähän tommoista niin kuin hedelmäpyrettä. Ja tää on todella intensiivinen, mutta kumminkin tämmönen vaalean pinkki. Että niin kuin väriltään todella kaunis ja lupaa enemmän paksuutta kuin mitä näissä edellisissä on ollut. Yksi huikka. Wow. Tää on upea. Niissä aikaisemmissa on monesti ollut se, että siinä on ollut liikaa makeutta verrattuna happamuuteen, mutta tässä on saatu balanssi upeasti kuntoon. Tää on nimenomaan intensiivinen. Tää Deadheadihän oli semmoinen vedettävä, mutta intensiivinen. Tää on nimenomaan nyt niinku intensiivinen. Vahvasti tulee kaneli, mutta jopa mä uskon se tuorejuusto, semmoinen kermasuus tulee sieltä ehkä laktoosin kanssa kompattuna. Vadelma on upea, mutta se todellakin maistuu, siis se todellakin maistuu aivan täysin juustokakulta. Ja todella hyvältä, semmoiselta niinku raikkaalta, kirpsakalta juustokakulta. Tää on paksu, mutta tää ei mikään semmonen megasmoothie, jotka menee välillä vähän överiksi, vaan tää on upea paksuus, mutta silti silleen juotava. Tää on törkeä hyvää. Vaikka tää on näin intensiivinen, pystyn juomaan ihan mielelläni koko tölkin, mutta tää on niin intensiivinen, että jos sä jaat tän 3 friendin kanssa vaikka bottle shareissa, niin kaikki on tyytyväisiä. Ja tuolla arvosanalla niin ne on varmasti myös tyytyväisiä. Tätäkin on tosiaan todella rajattu määrä, ja nää pitää aina pitää kylmässä, koska näissä on niin paljon marjaa, joten jos haluat vadelma, valkosuklaa, juustokakku, kaneli, unelman, niin nyt pitää olla nopea. Siis aivan mieletön. Ja sitten grande finale. Olut, mitä minä olen odottanut erittäin paljon. Eli Mast Landing Brewing Company mainesta Yhdysvalloista. Löytyy siis vähän New Yorkista vielä rantaa pitkin lähteen pohjoiseen suuntaan, niin sieltä. Todella siis Vermonttia esimerkiksi, mikä on ehkä semmoinen ollut pyhättö Amerikassa. Tätä panimoa ei ole Suomessa pahemmin näkynyt, ja saadaan nykyään eri, todella erikoisilta, vähän pienemmiltä amerikkalaisilta panimoilta, mutta tää on just semmoinen arvostettu, mut ei mikään valtava. Tää on siis 5.5 stautti, ja tästä pitäisi löytyy maapähkinävoin, kahvin ja tumman suklaan makuja. Parhaimmillaan amerikkalaiset matalaprosenttiset stautit on aivan törkeen hyviä, ne maut on saanut niin upeasti sinne, niin odotan täältä paljon. Ja paljolta se näyttääkin, eli siis en tiedä näettekö sinne kameraa, mutta aivan täysin pikki musta ei kuulla ollenkaan läpi, joka on välillä vähän hankalaa matalaprosenttisissa stauteissa. Ja vaahto on ruskea ja siis niin pieni kuplainen ja niin kestävä, kun mä kaadoin sen äsken, se tuli paljon enemmän tohon ja se kesti pitkään, mutta sit mä oon vaan hidas puhumaan. Todella kaunis. Aika lailla täydellisen näköinen stautiksi. Ja katsokaa, miten hienolta meidän lasi näyttää tässä. Ui. Musta korostaa noita värejä vielä hienosti, niin ai että. Oh, hetkinen. Tuoksu on jo niitä, että maapähkinävoita, mikä on ihan mun vakio aineksia keittiössä. Maapähkinävoi sopii yllättävän monen asian kanssa. Ja sit kun se saadaan aromina vielä upeasti stauttiin, niin se on kyllä mulle semmonen heikko paikka. Ja tää tuoksu, tää on huumaava. Tää on aivan huumaava. Mut hei, maku ratkaisee, yksi huikka. Aivan wow, siis kyllä. Siis joo. Tää on todellakin grande finale. Aivan mielenkiintoinen tuote.
Jos olet niin kuin minä, että tykkäät miedoista vedettävistä stauteista, mutta myös todella paljon nimenomaan maapähkinävoin mausta. Ja mä tykkään sekä aidosta että maapähkinä esanssin mausta. Mä en ihan varma, tää on ehkä sitä esanssia, mutta kuitenkin se on niin hyvä ja tukee niin upeasti sitä makeeta stautin runkoa. Jos noi asiat kolahtaa, niin tää olut kolahtaa. Kahvi ei mulle stauteissa ole mikään kauhean mieluisa useimmiten, mutta tässä kahvi jää kyllä taustalle, toi peanut butter on niin vahva. No tumma suklaa tulee lähinnä, mä en tiedä onko se sitten maltaasta vai mistä, mutta se tulee lähinnä semmosena komppaavana lisäelementtinä siinä. Oluessa on paahteisuutta totta kai, koska se on stautti, mutta se on silti enemmän makea kuin paahteinen, mutta silti pitäen sen juotavuuden kunnossa. Maltasta on siis vähän, makeutta vähän enemmän, mutta runko on just sopivan paksu silleen, että erittäin juotavaa, mutta silti tarpeeksi intensiivinen, eikä missään nimessä jää vetiseksi. Paras kauppaava stautti, mitä mä oon juonut vuonna 2021. Sitä helposti voin sanoa. Mä oon juonut hyvin, mutta kyllä tää on ehdottomasti paras. Siis todella hyvä. Tämähän on itse asiassa Panimon eniten arvosteltu tuote Untappedissa, eli ilmeisesti ihan vakiotuotantoa, ja tästä on todella paljon erilaisia versioita, kuten Imperial-versio, kaikki maustettuja versioita ja Nitro-versioita. Eli ovat todellakin ilmeisesti sitten stauttien osaaja, varsinkin matalaprosenttisten. Tämä on kyllä tuote, joka ehdottomasti kannattaa kokeilla, jos vähänkin kiinnostaa tämmöiset erikoisemmat maustetut stautit. Tällä kertaa tosiaan kaikki oluet oli ihan sikahyviä, mutta se ei mua yllätä, koska Panimot, joilta ne oli, todella harvoin pettää. Ja ehkä tästä voisi vetää semmoisen pienen johtopäätöksen, että hype on tosi usein myös ansaittu. Eli hypepanimoilta on mahdollista juoda myös olutta, joka ei ole niin puhdasta, hyvää, mutta kyllä se on harvinaisempaa kuin sitten semmoisille panimoille, joilla ei ole lainkaan hypeä. Eli vaikka ihmiset saattaa erehtyä, fanittaa jotain panimoa vähän enemmän kuin muita sen takia, että sillä on hyvä pössis Instagramissa tai hienot labelit, niin kyllä se maku kuitenkin ratkaisee ja se maku ohjaa sen, että nouseeko sitä hypeä sille. Et kun se on semmoinen paketti, missä on todella hyvin ja harkitut maut hallussa, kaunis brändäys ja sun somegeimi on hyvin hallussa, niin ne kaikki ruokkii vaan toisiaan ja sieltä tulee hype. Eli hype on kyllä ansaittu. Tää setti on myös ihan mieletön semmoinen poikkileikkaus sellaiseen, että mitä semmoiset syvemmän pään olut harrastajat nyt harrastaa, että mitä oluita ne valitsee. Tässä on nimenomaan modernia pilssiä, on sitä kunnon sameita neipaa, vähän kevyempänä ja vähän aggressiivisempana. Sitten on kunnon maustettuja fluided saureja, missä oikeasti käytetään luovasti aineita, eikä mitenkään säästellen. Sitten on stautti, matalaprosenttinen stautti, jos on todella, todella rohkeat maut ja selkeästi pitkä kokemus taustalla. Tämä on tosi mielenkiintoinen myös ihmisille, jotka ei ole niin syvällä olut gameissa, mutta haluaa tietää, että mitä semmoiset ihmiset juo, jotka on. Musta se tuntuu jopa vähän turhaa, että mä lähden valitsemaan näistä kolmea parasta, koska kaikki oli oman tyylilajinsa todella hyviä osaajia, mutta koska se on pelin henki, niin otetaan nyt ne, jotka tavallaan tyyleiltään sopivaa mulle parhaiten. Siellä kolme, eli bronssi ei ole häpeä, tulee Whiplash, Rollover, paras mahdollinen kesäolut, pieni tölkki, niin kun juo tölkin suusta suoraan, niin ei kerkeen laimenee, Craft-hinnoissa silleen vielä järkevä, ja täynnä makua ja juotavuutta. Tämän kanssa ei vaan voi mennä pieleen, Rollover, Whiplash, numero kolme. Tällä kertaa oli niin intensiivisiä ja upeita makuja, että halusin antaa kakkos- ja ykkössiä niille, jotka yllätti mut eniten. Ja niiden sijojen jakaminen oli itse asiassa tosi helppoa. Kakkosena tulee siis Must Landing, eli tämä stautti. Aivan törkeen hyvä stautti. Ihan kuin ne olisi tehty vartavasti mulle tämän stautin. Maapähkinää, tummassa, juotavassa kuoressa. Olen myyty. Todella vaikea tyyli. Amerikassa se selkeästi osataan. Aivan hemmetin hyvää. Ja ykkönen oli niin intensiivinen ja jotenkin niin onnistunut, että mulla ei vaan ollut vaihtoehtoa kuin antaa se J. Reamille tällä kertaa, eli Yhdysvallat nyt ei kakkos- ja ykkössijat. Aikaisemmin kun mä oon J. Reamia juonut, niin ne on ollut tosiaan liian makeita, mutta tässä on se happamuus upeasti tuo sinne lisäarvoa. Ja noi mausteet on todella upeasti balanssissa. Väri on täydellinen ja arvosanakin 4.4, niin kyllä se jotain kertoo oluesta kuitenkin. Tämmösiä ei kyllä suomalaisessa maitokaupastu ihan hirveästi vastaan, eli jos bongaatte meillä tai Powered by Pienessä tai muissa kaupoissa, niin kannattaa ehdottomasti napata mukaan. Tää on sitä, mitä Amerikan Smoothie Sour skene tällä hetkellä nimenomaan on. Erikoismaininta lähtee Ollarin Panimolle, Heaven Spot, neipa, todella tiukka alkamaan, siis niinku ei säästellä humalassa, ja mä oon yllättynyt, miten rohkea veto tölkittää tämmönen
kauppavahva olut, joka ei todellakaan ole mikään semmoinen päähänsilittelijä, vaan täyttä humalatykitystä ja jopa niin kuin muodostuu semmoinen pieni raakuus siellä lopussa ja kunnon isko. Et ei mikään helpoin IPA, mutta arvostan sitä, että tykitetään kunnolla, kun tykitetään. Kiitos Olari. Ja mun on pakko sanoa tällä kertaa, että myös ne, jotka jäi ilman mainintaa, niin oli molemmat todella jees. Itse asiassa me join tätä tuossa oluen maistelun välissä, koska tää pilssi toimii vaan niin hyvin, ja Deadhead on intensiivinen. Siis se on juotava ja intensiivinen, mutta ei vaan tällä kertaa nyt päässyt tonne listoille, vaikka varmaan muina viikkoina oiskin päässyt. Kiitos jälleen kerran kaikille seuranneille sekä päkin ostaneille. Tällä viikollahan Brewpubissa aletaan vihdoinkin tekemään pizzaa. Mä oon jo pitkään sen avaamisesta asti halunnut, että sieltä tässä pizzaa, ja nyt se aika on koittanut. Me ei tehdä mitä tahansa napolilaista tai peruspizzaa, vaan me tullaan olemaan Suomen ensimmäinen A-pizza-ravintola. Ja A-Pizz, hän on tämmönen New Haven-tyylin pizza, eli New Yorkista myös vähän pohjoiseen, jossa on ohut pohja, todella hyvä tomaattikastike sekä pecorino romano vähän päällä. Eli se on se peruspizza ja mun suosikkipizza. Tomaattikastike tehdään niin hyvin italialaisista aineksista ja pohja kans italialaisista aineksista ja totta kai pecorino romano italialaista. Sit löytyy paljon eli variansseja, että löytyy tämmösiä todella mielenkiintoisia vähän suomalaisia aineksia. Mä lupaan, että pizzalista tulee olla jotain, mitä ei muualla ole nähty, ja maut on myös hierottu minttiin, ja hinnatkin pidetään järkevinä, koska pizza on arkiruokaa, ja sitä pitää pystyä syömään joka päivä. Seuratkaa siis meitä Instassa ja Facebookissa, niin tiedät, koska pizzaa tulee saamaan. Ja me toivotaan kaikki pizzatilauksia suoraan meille, ettei tarvitse maksaa välittäjille isoja provikoit. Please. Ja kiitos jälleen kaikille katsojille. Nyt meillä on yli 1000 tilaajaa ja 1000 tilaajan bonuksena tulee pian video, jossa mä juon todella vanhaa kaljaa. Siis todella vanhaa kaljaa. Nähdään siis pian. Moikka!